On salaliittoa koko ilmastonmuutos. On. Sama porukka on keksinyt sen, kun on keksinyt salaisen maailmanvaluutan, Obaman, tai laittaa fosforia meidän ruokaan, että näemme yölläkin valvontakameroissa. Se on ihan sama porukka. Siis mitä? Obama laittaa fosforia sun ruokaan? Ei, kun se sama porukka. Pidetään silmät auki vaan, eikä olla vaan valtamedian armoilla. Se on ihan sama porukka, joka laittaa sitä fosforia. Mikä on salaliitto? Ei mikään porukka. Nyt koitetaan pysyä asiassa, eiks vaan? Että saadaan kivasti. Täällä ei ruveta nyt katselemaan YouTubea, me ollaan sovittu näin. Ota.